Mitäs siellä teet? Tässä mä siivoilen ja ottelen tuo maalikuivu. No niin, sä maalasit sen pöydän. Kupruille. Kupruileeko? Joo. No niin. Miksi? En mä tiedä, kupruiko. Se on hammerimaaliin, se on vähän... Se on vähän... En mä tuota pesuainetta laittanut. Mä en laittanut mitä mä vaan Joo. pyyhin sen tälleen. Ei se. Se on ihan hyvä. Meillä on nyt sellainen vaihdelaatikko-tutkimus menossa tässä. Erittäin huonoja uutisia Hymerin suhteen. Anna renkaan pyöriä. Joo, tässä on tosiaan mietitty nyt Hymerin vaihelaatikkoa, kun se rahina on aika epämiellyttävä. Jossain on jotain vikaa, se on selvä. Esimerkiksi tää Detlefsi, tää on 88 vuosimalli. Siinä on vähän erilainen loota-systeemi. Niin ei tässä kuulu mitään ääniä, niin kuin ei autossa nyt kuulukaan kuulua mitään ylimääräisiä ääniä, jos se on ehjä. Hymeristä kuuluu ääniä, ne ei kuulu vaan mun pään sisällä ne äänet, siellä on myös muita ääniä. Se on rahiseva ääni. Me ollaan nyt tuolla stetoskoopilla vai mikä toi on, niin kuunneltu. Se on muuten aika hyvä laite tollanen stetoskooppi, mikä laitetaan korviin ja sit siinä on metallitikku päässä, niin sillä saa metallitikkuun tökkimällä, niin näkee aika hyvin, tai kuulee aika hyvin nuo äänet. Missä on vika? Se peltinen kuiva rahina. Mä en usko, että se tulisi vaihelaatikosta. Vaihteet pysyy hyvin pesässä. Se ei ulise, niin kuin vaihelaatikkovikaset tekee. Ei tollaista rahinaa, peltistä rahinaa vaihelaatikosta kuulu tulla, eikä tasauspyörästöstäkään. Sitten mulla oli noin niin sanotusti huuhteluöljyt vaihteistossa. 300 kilsaa ajoin motari tai tollasta 100, tai siis noin 100 ajoin, vaan 85. 300 kilometriä ajoin öljyillä ja vaihoin ne uudestaan, niin ne oli aika mustat. Et ei pitäisi kyllä tossa ajassa, ellei siellä ole sitten jotain vanhaa paskaa jäänyt. Ja varmasti olikin, mutta silti. Ne oli ihan niin kuin melkein kuin moottoriöljyä olisi ottanut pihalle. Niin mustat. Se puoltaisi kyllä sitä, että loota on paskana, mutta sitten taas se ääni ei kuulosta siltä, että olisi loota paskana. Koska loota paskana tai tasauspyörässä, niin se ulisee, jyrisee. Se on semmoista enemmän kuin tollaista peltistä rahinaa. Niin kyllä mä ite niin kallistun kytkimen puoleen, mutta ei keksitä kyllä, että mikä siellä kytkimessä nyt sit rahisisi tolleen varsinaisesti, kun se ei tyhjäkäynnillä pidä mitään ääniä. Ainoastaan veto päällä. Vapaalla rullatessakin niin ei mitään ääniä, vaan veto päällä. Niin se on vähän outoa, mutta outoa se on. Outoa nämä on muutenkin nämä jutut. Että siinä mielessä. Mutta nyt yritetään selvittää asiaa ja mulla on nyt sellainen keino tähän, että lähdenkö mä ostaa Motonetista nyt Redlinein Heavy Duty vaihteistoöljyt, laitanko mä sitten litran sitä sinne ihan testimielessä, se on GL5, se ei edes sovi sinne lootaan eikä sitä tulisi siellä missään nimessä käyttää, mutta sillä on aiemminkin saatu laatikoiden rahinoita pois tehokkaasti, eli se olisi vaan ihan testiksi, että laitetaan ne öljyt sinne, ajetaan vähän matkaa, katsotaan lähteekö rahinat pois. Jos lähtee, niin sitten me tiedetään, että se tulee laatikosta. Jos rahinoille ei tapahdu yhtään mitään, niin sitten sen on pakko tulla kytkimestä tai jostain muualta. Ja sitten mä tietysti huuhtelen ne tai poistan ne öljyt ja vaihan sinne taas
oikeat öljyt sitten, että ne on vaan niin kuin testiöljyt testatakseni, että auttaako se rahinoihin. Että tää olisi tällainen ei ehkä suositeltava, mutta ehkä toimiva kokeilu, testihomma nyt tähän väliin. Ennemmin kuin lähteä purkamaan nyt mitään lootia irti, kytkimiä irti tuolta, että sais vähän jotain suuntaa, että missä mättää. Ai mustaa spraymaalia. No, tubettajilla on tapana olla kameroiden kanssa aina. Tällä siinä tubettajat. Sieltä ottanut tubettaja miehen itsellesi, niin se on semmoista. En mä ihan vielä. Kilikalimies tulee siellä kilikalien kanssa. Siitä kuule, Mastonin kilikali, tää on legenda. Ole hyvä. Toi on kilikalien kilikali. Mä otan, että se kuivuu se vanha maali. Mennätkö vetää reiskat vielä pintaan? No se onkin, joo. Tuo hammerimaali ei oikein sovi tollasen pintojen maalaamiseen. Mä oon ikinä saanut hammerimaalia tai muutakaan öljypohjasta maalia niin hyvän näköiseksi ikinä missään. Se on aina ihan hirveän näköinen. Mut siihen kun vetää mattasprayn päälle, niin se poistaa sen kiillon, niin se ei silloin ne epätasaisuudet ei kiiltele enää. Niin ne ei näy. Ihan sama pätee tähän mattamaaliin tässä autossakin, että se kun on matta, niin mitkään epätasaisuudet ja tollaset ei heijastele valossa, niin se näyttää hyvältä sen takia. Se on sen takia helppo maali maalata tällainen matta. Tosiaan tätä keittiön pöytäpintaa, sieltä puuttuu se yksi. No ota jollain rätillä ja jollain liuotinaineella. Tässä on muuten tää peruutuskamera. Tää on Biltemon peruutuskamera. Tää on ihan hyvä peruutuskamera, jos halpaa. Eikä tääkään mikään hirveän halpaa, mutta yksi halvimmista. Tää on ihan hyvä tää peruutuskamera. Tästä tulee tupakan sytyttimellä noi liittimet ja ihan helppo asentaa. Langaton peruutuskamera. Biltemo. Tuotenumero näkyy tossa. 43167. Tässä ollaan tosiaan nyt ihan oikeesti niin ihan 50-50 niin kuin reissuun lähtemisen suhteen, että päässääkö reissuun ylipäätään. Nyt näyttäisi vähän siltä, että ei välttämättä päästä. Nimittäin jos on vaihdelaatikossa mitään vikaa, niin se on sitten sellainen homma, että suunnitelmat loppuu sitten siihen kohtaan. Et vaihelaatikoita on niin kuitenkin hankala tässä kohtaa kiireellä löytää. Kun olisi tajunnut, tuossa on kesän aikana mennyt useampikin vaihelaatikko, kaveri niitä myy, niin olisi mennyt useampikin loota halvalla saanut, mutta 400-500. Niin. Mut kun en tiennyt silloin, että vaihelaatikossa on vikaa, enkä mä nyt varmaksi tiedä sitä nyt vieläkään, mutta siltä se vähän vaikuttaisi. Mutta jos olisin tiennyt, niin olisinhan mä nyt ostanut itselleni lootan. Ja nyt kun siellä kaikki sanoo, että mikset sä niinku testannut sitä tai mikset sä silloin tehnyt jotain aiemmin tai bla bla bla. Mä hain talvella, ostin tän Hymerin, ajoin mitä tosta tulee, 250 kilsaaks tosta tulee. Ei ollut mitään, kaikki kävi, kone tosi hyvä, loota tosi hyvä, ei mitään ääniä. Ja nyt hirveä rahina. Sen takia mä en tehnyt, koska se piti olla ehjä. Mut nyt jostain syystä mä en tiedä mikä helvetti. Öljyn vaihossakaan ei voi niinku käydä mitään, se on peruutusvalon anturista täytetty ohjekirjan mukaisesti. Ylitäytetty vielä, 2 litraa laitoin. 1,9 litraa on ylitäyttömäärä, mitä monet suosittelee. 1,6 litraa taitaa olla, nyt en muista, täytyisi nyt katsoa nuo oikeat litramäärät, mutta
ohjekirjasta. Mulla on kyllä ohjekirja, mitä olen kyllä pläräillyt, mutta siellä on 2 litraa, siellä on reilusti yli. Siellä on sit huohotin, mistä ne sit purskuaa pihalle. Eihän se ole hyvä liikaa sitä täyttää, mä tiedostan kyllä sen. Mutta rahina ei niin kuin öljyistä johdu. Ja siellä on nyt jo toiset öljyt. Ja näin, että ei ole siitä kiinni. Eikä voi niin kuin mitään muuta käydä. Et kun kytkinlevyn noi vaimennin jouset vois olla, että jos ne on ihan paskan, tai sinne kytkinlevy on sieltä niinku ihan jo palat irti jotain, tai jo levyt irti siellä, jotka rahisee, en tiedä, mä en niinku, tai poskilaakerit, tai sitten silmälaakeri, en tiedä. En tiedä mikä ääntä pitäisi, mutta tää on nyt eletään erittäin huolestuttavaa aikaa. Ahdistaa, vituttaa, masentaa, vittu ranteet auki vaan. Ei ole mikään neuvo sitten sinne perheen pienimmille. Tai voisi ehkä neuvo ollakin, mutta tällaisia nämä on nämä vanhat Fiatit. Vaihelaatikkovika on aivan niin kuin yleinen tiedossa oleva asia ja osien saatavuusongelmat on niin kuin todellista. Osia kyllä löytyy, ei se siitä olekin. Kiireessä osia on ehkä vähän huono lähteä hankkimaan, kuten meillä nyt, mutta tässä kevään ja kesän aikana niin ihan kaikki osat olisi löytynyt moneen kertaakin jo. Ei se ole siitäkin, kun monet sanoo, että ei osia löydy. Kyllä niitä löytyy. Maksaa harvinaiset osat, aina maksaa harvinaisen hinnan. Ei siitä ole kiinni, mutta osia löytyy kyllä. No, tää on nyt tää tilanne. Vanhojen autojen ongelmat on otettu huomioon autoa ostettaessa ja auto oli testattu silloin. Ei pitänyt olla mitään vikaa. Et mä en nyt ymmärrä mistään vika nyt on yhtäkkiä tähän pöllähtänyt. Vähän tää vituttaa. Mutta tietysti on tätä mun säkää, että näin tässä käy, että viat ilmestyy tyhjästä paikallaan ollessaan hajoaa lootat ja näin mukamas, että en mä tiedä. Se ei voi olla loota. Mä nyt sanoisin, että se ei voi olla loota, vaikka nyt tuntuisi siltä ja vaikka miltä tuntuisi. Mä elän siinä, että se on loota, mutta mä en niinku usko, että se on loota. Se ei voi olla loota. Ei varmasti ole loota. Mutta katsotaan nyt mitä tässä käy. Katsotaan nyt mitä tässä käy, että kelit on niinku vaatetuksesta näkyy, että toppatakki päällä jo ja mulla on nämä saatanan talvipuutsit jo, saatanan kuukävelijän puutsit jalassa jo ja näin, että alkaa noin ulkoremonttikelit ole aika perseestä pikkuhiljaa. Vielä on varmasti ihan hyviä kelejä tulee ja näin, mutta hyvin nopeasti tästä muuttuu aivan täysin paskaksi, että sitten alkaa Juhaa vituttaa. Nyt lähdetään Motonettiin. No niin. Et sä rakas, kun siisti. No on siisti. Nyt on Mersu laitettu myyntikuntoon. Mut lähdetään nyt ostelemaan Heavy Duty Shockproof Redlinein Shockproof Heavy vaihteistoöljy. Se on GL5. Olkoon. Se on nyt testiöljy. Saadaan selville jäykällä öljyllä, että lähteekö rahinat. Se öljy on sellaista koostumukselta, että sieltä lähtee kyllä rahinat sitten pois. Niin sitten tiedetään, onko vika vaihelaatikossa vai kytkimässä. Elikkä tehdään testi. Ja nytten tää onkin nyt sitten sellainen testi, että mä toivon, ettei tää testi toimi. Tai mä toivon, että testi toimii, mutta mä toivon, että ääni ei lähde pois tällä öljyllä. Et mä toivon, että kun mä laitan sen öljyn, niin se ei vaikuta siihen ääneen millään tavalla. Mä toivon näin. Koska jos se vaikuttaisi, nyt jos ne rahinat lähtee sieltä pois, niin se tarkoittaa sitä, että vaihelaatikko on paskana. Ja se on sitten kaikista huonoin uutinen. Mutta jos äänille ei tapahdu yhtään mitään, niin silloin vika ei ole laatikossa, koska öljy ei vaikuttanut asiaan. Silloin se on kytkimässä. Niin kuin mä
niin kuin väitänkin, että se olisi siinä kytkimessä kyllä se vika, mutta jossain siellä. Mutta katsotaan, tutkitaan nyt asia, selvitetään asia ja kohta tekin näette sitten, että mitä tässä tulee käymään. No niin, sinne menee nyt Redlinein Heavy Shockproof vaihteistoöljyä, joka on sekoitettuna Komman SX75V90 vaihteistoöljyyn. Puolet ja puolet. Korostan, että tää on vaan testimielessä tehty testi. Ei suositella Fiatin vaihteistoa. No niin, koeajo on ajettu. Ja öljythän tuntuu erittäin hyvältä niin kuin ajollisesti, että vaihteistosta pehmeni ääniä, varmaan joitain ääniä. Ei sieltä nyt mitään sen kummempia ääniä nyt on varmaan kuulunutkaan, että jos nyt sitä rahinaa ei oteta mukaan, mutta mun analyysi on nyt tästä se, että vaihteisto hiljeni entisestään. Rahinalle ei ehkä käynyt mitään, joka on ehkä hyvä uutinen, tai onkin siinä mielessä. Mutta nyt kun nuo öljyt on sellaista paksumpaa liisteriä, niin se ehkä otti niin kuin sellaisen korkeimman diskantin sieltä pois, mutta ääni on erittäin raastava edelleenkin ja mä en kyllä sanoisi, että se olisi nyt siihen ääneen vaikuttanut, että kyllä se rahina siellä edelleen on ja ton öljyn pitäisi kyllä viiä äänet pois, että öljyhän ei tietenkään korjaa mitään olemassa olevia vikoja, eikä sitä tässä yritetäkään, vaan tällä nyt yritetään vaan selvittää, missä se vika on, että onko se lootassa vai kytkimessä ja väittäisin edelleen, että ääni on niin raastavan rahiseva ja se on siellä edelleenkin aika kovana, että se on se vika edelleen kytkimessä. Mutta hyvän tuntuiset öljyt kyllä. Hyvän tuntuiset öljyt ei voi siitä. Sitä ei pääse kieltämään kyllä, että hyvän tuntuiset öljyt. Vaihteet meni tosi hyvin ja ei mitään. Mä oon ne vaihteet nyt mennyt kyllä hyvin aiemmillakin öljyillä, ei niissä käy siis sen puolella ollut mitään vikaa, mutta auto tuntui erittäin pehmeältä, jos ei sitä raastavaa ääntä nyt oteta huomioon. Mutta analyysin lopputulos olisi nyt se, että loota ehkä olisi kunnossa, tasauspyörästö myös kunnossa ja se vika olisi kytkimessä. Että näin. Ihan nyt, joo, se nyt on vaikea sanoa, mutta kova raastava ääni siellä edelleenkin on joka tapauksessa, että pois se ei hävinnyt, se on selvä, että siellä on edelleen kova raastava ääni. Ja alan nyt kääntymään siihen, että ostan uuden kytkin paketin silmälaakereineen kaikkineen. Katsotaan mitä kaikki hiluja sinne ostetaan. Jos jotain poskilaakereita ehkä en tiedä, mutta ainakin nyt kytkimen kaikki mahdolliset palikat sinne. Ja mennään ehkä nyt sitten siitä, ainakin näillä näkymin.